mennään, jotain jää me ilman lippuja. Taas närästää. Kulta tekisit sille jotain. Mikään ei tunnu auttavan. Itse otan Rennietä heti kun närästää. Rennie neutralisoi vatsahappoja tehokkaasti ja palauttaa vatsasi tasapainon. Ja se auttaa välittömästi. Nopea Rennie, aina kun närästää. Mitä tänään syötäisiin? Kariniemen kananpojan minuuttipihvit. Lindus seitifileet. Paljon arkijuusto raaste. Pirkka miniluumutomaatit rasiassa. Parhaat ruokaideat ja plussaedut. Elämässä on monia tärkeitä asioita, jotka on syytä turvata vakuutuksella. Ja tiesitkö, että kun keskität vakuutuksesi IFIin, voit saada rahan arvoisia etuja. Keskitä vakuutuksesi nyt. Saat 100 € oma vastuusi pienentämiseen. Lue ehdot täältä. Helsinki. Valtava Viasat-kanavapaketti on nyt suositumpi kuin koskaan ja sen kunniaksi saat sen erikoistarjouksena puoli vuotta puoleen hintaan. Saat uusimmat elokuvat puoleen hintaan, laadukkaat dokumentit puoleen hintaan ja parhaat urheilulähetykset puoleen hintaan. Tilaa heti Elisan jälleenmyyjiltä tai viasat.fi. Pääkaupunkiseudulla Volkswagenit myy Volkswagen Center Espoo, Helsinki ja Vantaa. Tänään. Joo, mut vaapparelle. Joo, mut ei oo myöhä. Ei, ajoisimaa. Pitkään iltaan, kaiken keskellä. Millionaire's Club. Nyt avattu. Pistettävästi syyllinen palaa takaisin tutulle ohjelmapaikalleen uusin 4. tuotantokauden jaksoin. Philadelphia Hansen. Where were you then? She tried to destroy me. But I didn't kill her, no? Tied alibi. Todistettavasti syyllinen. Tiistaisin Maikkarilla.